No niin, nyt ollaan vähän kierretty taas ja sitten museoita. Käytiin tosiaan se arkeologinen museo ja sitten tuo nykytaiteen museo, ja arkeologinen museo nyt veti ihan 400-0. Mutta tämmöistä se joskus on. Nyt ollaan sitten noustiin tänne Syntagma-aukiolle. Täältä tehdään pieni vaellus kämpille sitten ja käydään vähän huilimassa. Tää aukio on se kreikkalaisten päämielenosoituspaikka, missä ne aina ampuu välillä raketeilla ja muilla ilotulitteilla toisiansa, ja varsinkin sitä virkavaltaa kohtaan. Ne ei tykkää jostakin. Ainahan sitä jotakin saattaa olla mielen päällä, vaikka työehtojen heikentymiset tai semmoset. Niin silloin täällä riehutaan. Joo, täällä on kivan näköistä joulua. Terve! How are you? No niin, Mickey Mouse. Have a Merry Christmas to you. Yeah, great. Okay. Oh yeah. Puss. We are from Finland, so we sent the message to the Santa Claus and give you a good present at the Christmas. Okay, thanks, bye. Täällä on sitten perinteisempää atenalaista härdelliä. Vai onko tämä ihan normaalia jouluhärdelliä, mutta ihmisiä on pilvin pimeä. Jokainen kulkee johonkin suuntaan ja toiset sitten kattelee sitä, mihinkä suuntaan sitä mennään. Haluatko mennä? Oh, McDonald's. Yes. Tää on melkein se pääostoskatu. On Ermoukatu. Tätä voidaan kävellä sitten muutama kilometri. Onko juoja kioski? No niin, sitten löytyi vanhimmasta vanhin. Se oikein tälleen museoitu vissiin. Ja siinä on mandariinipuu eessä vähän, mutta se on vanhin talo. Remontin alla näyttää olevan. Siinä on Hadrianuksen portti. Ja nyt ollaan täällä Panathinaikos-stadionilla. Ensimmäiset olympialaiset nykymuodossa niin järjestettiin täällä. 60 000 hengen katsomo ja tämmönen vähän niinku hevosenkenkä muotohan tässä on. 1896 järjestettiin ensimmäiset kisat ja tuossa paikalla niitä palkintoja jaettiin. Ja kuka se siellä on? Täällä taitaa olla niin, tässä on olympialaisten järjestäjä kaupungit sitten. Ateena ekana, Pariisi, ja niin poispäin. Siinä on lisää. Rio ja Tokio on edelliset. Tässä on olympiakomitean puheenjohtajalista.
Huomioitavaa, että Kupertääni ei ole ollut ensimmäinen olympiakomitea, mutta hän on niin häärännyt tätä nykyaikaisia olympialaisia. Ja sitten on lisää tietoa 1896 kisoista. Ja siellä sitten vielä. Täällä Akropolin Kukkulan juurella on vielä tosiaan tämä muun muassa tämä Dionysuksen amfiteatteri. Täällä alhaalta päin katsotaan. Jaha, tultiin tähän Akropolin naapurikukkulalle tämmönen kivi kasa tässä ja tuolla on niinku Lakan alue. Ja kaupunki levittäytyy tähän Attika laaksoon. Mutta onhan tämä ihan mahtava kaunis täältä käsin. Myös. Olipa kyllä mahtava kokemus laskeutua lento Milanosta Rovaniemelle näin joulualla. Kone oli ihan täynnä lapsiperheitä ja kun pilven verran alta laskeuttiin näköetäisyydeltä lunta näkyy, niin kaikki rupesi ihan riemuttamaan ja heittää volttia suurin piirtein. Vaikka volttia on, joo. Aivan mahtavaa. Tuli joulunen tunnelma. Kotimatka tässä alkaa viimeistä etappia vain olla sitten valmis. Me yritetään päästä niin vielä juna-asemalle ja päästä sitten Ouluun. Hyvää joulua taas vielä kerran.